Moikka kaikille, minä olen Reino Holopainen ja nyt minulla on tässä vierailevana tähtenä Joona Liinamaa, joka on jäsenkorjaaja, hierojakin oot ja kuntosaliyrittäjä. Et Joona omistaa tämän hyvinvointikeskus Ryhdin, missä olette nähnytkin, että on treenailu aika monissa videoissa siellä, niin Joona omistaa sen salin. Ja Ryhdillä on tosiaan sen kuntosalin lisäksi on myös hoitola, missä sitten teette näitä hierontoja ja muita hoitoja. Sinä sanoit, olet sanonut, että oikeastaan nämä kaikki niin kuin mitä sinä teet, hoidot ja treenaamisestakin on aika paljon tietämystä, niin voi niin kuin tiivistää liikkuvuuteen. No joo, ensinnäkin niin moi kaikille. Eli mä kerron vähän laajemmin, mitä lähinnä en mitään CV:tä kerro kaikille ihan oikein mitään käynyt läpi, mutta Reino kertoikin jo hyvin, vähän sitä yhtä pääideaa. Eli me on valmennan kanssa pyöritetty salia 2010 vuodesta lähtien, ja eli hyvinvointikeskus Ryhti sali kyseessä ja hoitolakin oikeastaan periaatteessa, niin mä rupean miettimään vuosia taaksepäin, niin hoitanut on ihmisiä siitä lähtien, kun valmistuin hieroiselle 2009. Yli 10 vuotta edustakin, kyllä. Mm-hmm. Meillä on semmoinen, jos mä kerron meidän liiketoiminnasta, tai oikeastaan ei se liiketoiminta, vaan siis ihan toiminta-ajatus, se ydin, että me koitetaan tehdä itsemme niinku turvaksi niinku ammatillisesti. Tehdään aika paljon työtä se, että hankitaan mahdollisimman niinku tuoretta ja kokonaisvaltaista, jopa kansainvälistä tietoa ja taitoa, että myös mahdollistetaan se asia kyllä. Mä menen nyt jo asioiden ytimeen, eli moni kysyy multa, että mikä se on se juttu, miten mä niinku saan asiat hoidettua, niin mä pyrin saamaan ihmisille, oli se sitten niinku hoidollisesti tai oli se liikunnallisesti, mä koitan saada ihmisille aikaa sen iso oivallus. Koska jos sinun miettii pedagogisesti, eli oppimisesti, niin itse näen, että tekisi me sanoa, että kaikki lähtee, mutta tosi moni asia lähtee liikkeelle oivalluksesta. Että ai niin, näinkin voisi tehdä, eikä vaan tälle mitään tehnyt 30 vuotta. Mm. Tällainen niin nopea, suora yhteenveto kertomus tästä. Joo. Että se mitä äsken sanoit liikkuvuus, niin mä itse ymmärrän käsitän liikkuvuuden tosi laajasti, mitä se niinku voisi olla. Se on hallintaa, se on niinku oman kehon hahmottamista, ymmärtämistä. Se on niinku koko, siis mä voisin pitää pitkänkin puheen siitä. Mutta se on ehkä länsimaissa mieltä se liikkuvuus, että miten sulla on vaikka, jos vaikka sanotaan, että vaikka olkapään kanssa on jumia, että saadaan se olkapään koko nivel laajuus, range of motion, eli se koko nivelen niin liikkumatila saadaan vapautettua. Se on se, mitä länsimaissa ymmärtää se liikkuvuus, että se voi olla tosi paljon laajemminkin. Joo, minusta tuo liikkuvuus on niin kuin siinä mielessä hyvä termi, että se ei tarkoita pelkästään venyttelyä. Esimerkiksi, että useinhan ajatellaan se liikkuvuus niin kuin harjoittelu venyttelynä. Niin, totta. Mutta sehän voi olla niin kuin jopa niin kuin voimaharjoitteluakin samalla. Kyllä. Että se on tosiaan, niin kuin sanoit, niin hyvin laaja käsite. Mä annan tuosta heti tulee mulle elävän elämän esimerkki mieleen. Mulla on ollut asiakkaita paljon, ketkä ihan aikuisia asiakkaita, ketkä eivät päässyt 90 kulmasta alaspäin, eli syvä kyykky sanottuna. Mä olen lähtenyt vähän tökkimään kokeilemaan, että miten uskaltaa lähteä, jos lantio on kireyksiä, lihaksia, mikä se ikinä onkaan. Mä olen lähtenyt tosi varovasti joku kahvakuulla tai sitten ihan Taamun kanssa niin kuin opettelemaan, että hallittua on syvä kyykky, että lähdetään niin kuin jarruttamaan sitä niin kuin kireyttä kohti pikkuhiljaa. Eli just niin kuin sanoit, että voimaharjoittelukin pystyy tekemään, se pitää olla tosi niin kuin tyylikkästi,
ja haavis pitää liikuntaa tekemään. Se on kyllä täysin mahdollista, mutta en laittaisi välttämättä niin kuin ihan tämän tahallisen tekemään voimalla niin kuin liikkuvuutta, koska siinä voi myös särkyä paikkansa, jos ei tarpeeksi lämmön pohjalla ja niin kuin. Kyllä. Tuotahan tehdään tosi paljon, että ruvetaan treenaamaan salilla vaikka esimerkiksi sitä kyykkyä, johon ei kunnolla liikkuvuus riitä, ja sitten painojen kanssa käydään koko ajan siinä liikkuvuuden äärirajoilla. Kyllä, kyllä. Ja silloinhan tulee just niitä loukkaantumisiakin. Taas kerron elämän esimerkin, mitä on tosi paljon tullut hoitotyössä vastaan. Oikeastaan se liittyy, mitä kun lähden hoitamaan oikein ihmisten jalkoja, niin polven tietysti. Se on hyvin liitännäinen, siis okei, kyykky on yksi liike, yksi aina monista liikkeistä, mutta polvi. Jos sulla ei polvessa vaikka tilaa, eli siis esenkorjauksessa puhutaan ahtaista polvesta, mikä on tämmöinen, ei ole millään tavalla virallinen diagnoosi, eikä voi diagnosoidakaan, mutta polvin nimellä se on silläkin vähän tilaa, että se voi kiristää niin paljon sen nivel, että siellä ei vaan ole, niin kiristää niin paljon, että siellä on vähän niin kuin puristuksessa kaikki rakenteet siellä. Sitten kun sä olet vaikka kyykkäämään, teet ihan normaali symmetristä kyykkyä, ettei se pääse alas, kun se ottaa kiinni polvilumpista esimerkiksi. Ihan tämmöisiä niin perusjuttuja, niin mä oikeastaan erikoistun nykyään niihin aika paljon. En oikeastaan tee edes perushierontaa, vaan asiakkaat tulee hakeutumaan meille ratkaisemaan aika vaikeitakin ongelmia. Ja se on hyvin niin kuin, homma vähän niin kuin suora. Joo, eli semmoisille, ketkä ei tiedä mitä jäsenkorjaus tarkoittaa, niin voisi sanoa, että, niin kuin, että miten se eroaa hieronnasta. On se, että siinä tehdään myös, niin kuin siihen sisältyy se liikunta, että siinä ei ole pelkästään se manuaalinen käsittely niin sanotusti, että se voi olla osa sitä, mutta sitten voidaan myös hoitaa tavallaan sen liikkeen kautta. Joo, siis hyödynnetään, jäsenkorjaus on oikeastaan hoidettava asiakkaan oman kehon liikeratojen tehokasta ja turvallista hyödyntämistä. Että tosi paljon sillä saa aikaan. Ihmiset vielä tänäkin päivänä hassusti ihmettelee, että miksi mä, okei, jos mä kysyn, että lähdetäänkö soutamaan. No, se on vähän hassumusta lähteä soutamaan hoidossa. Mutta kun sillä myös saadaan aktivoitua esimerkiksi meidän hermosto heti, meidän mieli heti, kognitio, kaikki saadaan, niin koko järjestelmä saadaan aktivoitua ja herätettyä siihen hetkeen. Se on hirveän tärkeä. Vähän niin kuin itse niin vaikka treenisuorituksessa, mutta toki hoito on eri juttu. Sitten kun mä lähden hoitamaan asiakkaan soutamaan, mä lähden hoitamaan sitä selkää suurin piirtein näillä tekniikoilla, että löytyy vaikka mitä ja lähes aina rupeaa asiakkaan hiki valvomaan. Eli sillä heti rupeaa niin aktivoitumaan, lähtemään kuonot liikenteeseen, siis niin pitää hoitomäännäkin. Ja se on nimenomaan hyvin harvoin, mä hoidan niin itse pelkillä omilla käsillä, vaan aina on asiakkaan jonkunnäköinen liike siellä läsnä. Oli se veto, oli se niin joku tietty liikesuunta, mitä se ikinä tehdäänkään, niin se on hyvin vanha perinnehoitomuoto. Toimii. Miten sinä sanoisit, että miten se eroaa fysioterapiasta? Että saattaa kuulostaa niin aika samalta. Joo, samanlaiselta. Me oltiin tässä meidän tiloissa, eli ryhdinhoitamon tiloissa, työskentelee myös fysioterapeutti ja hänen kanssaan te. Meillä on ollut hyvin hedelmällisiä keskusteluja, hyvin rakentavia, myönteisiä hedelmällisiä keskusteluja, että vähän niin kuin vertailtu pehmeästi, että fysioterapia ja jäsenkorjaus, niin mikä siinä on se ero. Niin ehkä se on se, ollaan tullut molemmat vähän siihen johtopäätökseen, se on ehkä se kokonaisvaltaisuus kuitenkin, että kun käydään ihan tarvittaessa käydään ihan jalkapohjista tai ihmisen jalkapohjista tauksista vähän enemmänkin varpaan päästä sinne ihan sinne päälakkeen läpi. Toki nyt täytyy heti sanoa tässä vaiheessa, että nykyään on hyvin hoitajakohtaista, että kuka osaa mitäänkin. Joku voi olla hyvinkin, niin kuin, joku fyssari voi olla hyvinkin niin kuin, kansainvälistä kouluttamisella on tosi kova tietoa tai taitoa siellä taustalla, mutta nyt ei voi koskaan olettaa mitään.
Eli hyvin hoitajakohtaista, miten kukakin tekee. Nyt en vastannut vielä kysymykseen. Niin. Ehkä se on se, että fysioterapiassa tehdään vähän niin kuin eristetymmin, jos tehdään vaikka sitä kuminaholiikettä, jos vaikka jäätin olkapäin esimerkiksi, tehdään sitä jotakin uloskiertoa olkapäälle, okei. Okay. Ja jos me lähdetään jäsenkorjaukseen, niin me tehdään sen niin kuin aktiivisin. Nyt voisi olla aika hyvä vastaus tässä. Joo. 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 Ehkä siinä on myös sit se henkinen puolikin, että se fysioterapia on pelkästään niin kuin fyysistä. Tai sanotaan, tai totta kai aina niin kuin pitää se mieli huomioida missä tahansa hoitamisessa, mutta ehkä vielä enemmän siinä jäsenkorjauksessa on se niin kuin, että sinä saatat kysellä, että mitenkä menee elämässä ja onko stressaavia asioita elämässä, mitkä jäykistää sitä kroppaa esimerkiksi. Niin. Joo, hyvä pointti. Eli nyt kun mä itse näen ja niin kuin lähden hoitamaan niin kuin ihan automaatiolla, tiedätkö, se vaan tulee selkärangasta, kun sitä on yli 10 vuotta tehnyt, niin en mä tossa enää niin kuin noin hyvin vastaa kysymyksiin, mitä sä vastasit mun puolesta. Eli siis joo, ihmisen henkinen, psyykkinen puoli on äärimmäisen tärkeä. Ihmisen missä sovi unohtaa sitä. Eli aina kun mulle tulee uusi asiakas, niin ihmiset kysyykin, että mä lähden kysymään, että hei, että kun mä katson sitä esitelomaketta, että jos siellä on yhtään kuvattu stressiä, vaikka mulla on stressikäyrä 0-10, jos siellä on yhtään vitosta ylöspäin, niin sit se on merkki, että kehossa on jotakin tämmöisiä jännitteitä, on hyvä sana, yleis semmoinen pääotsikko vähän, sekä voi olla vaikka muutakin, niin mä lähdin kysymään, että okei, että hei, mitä muuta sulle kuuluu tällä hetkellä? Vaikka mä oon vieras ihminen, hänelle sanoo kysymään näin, niin siellä voi lähteä aikamoisia isoja asioita lähtemään jo siinä hetkessä liikenteessä, mikä on juurikin se jutun tarkoitus. Kyllä. Ja mitä enemmän hoidetaan, niin se enemmän sitten lähtee purkautumaan, kun ihminen, siis käytännössä myöhän luodaan ensimmäisen se turvallinen, turvallinen luottava ilmapiiri, se on sen kaiken hoidon ydin tavoite siellä. Eli aina kun ihminen kokee olevansa turvalliseksi ja luottavaksi, niin no, kaikki tietää, mitä silloin tapahtuu, niin silloinhan stressi laukii. On fyysistä onneksi, millä tasolla se kiinni sitä onkaan. Mistä sinä olet kerännyt kaikki sen tiedon, että 10 vuotta kokemusta on ja olet saanut hyviä tuloksiakin asiakkaiden kanssa, niin että sulla on se jäsenkorjaaja koulutus ja hierojen koulutus, mutta sitten niiden ulkopuolella vielä, mistä se kaikki tieto tulee? Mä vastasin tuohon, että en vastaa yhdelle vastaukselle, mä kerron sulle pikkuhiljaa, eli multa on tosi vaikea saada tämmöisiä niin kuin suoria vastauksia, mä yleensä niin kuin asiakkaiden kysymykseen vastaan kysymykselle. ehkä mä oon vaan niin kiinnostunut itse ihmistä. Ja no, elävä elämä on opettanut itselleni aika paljon. Kahtomaan hyvin avarakatsisesti elämää, että mitä tällä onkaan, niin kuin ehkä se, että mitä asioita kannattaa ottaa huomioon, että jos ei niin kuin, okei, jos tällä puolella et pääse eteenpäin, niin aika nopeasti osaa palata takaisin ja lähteä ihan niin kuin kääntää sen kuvin niin kuin päälailleen. Mä oon tosi hyvä, että hoitotyössä on hirmu tärkeä ominaisuus se, että kyky olla, että pystyy kääntämään sen näkökulman ihan toisinpäin. Eli ihan niin kuin päälailleen, mitä monet ihmettelevätkin, miten se on mahdollista, mutta kun no, se on hyvä taito. Siinä on ehkä semmoinen hyvä vastaus sulle tuohon kysymykseen, että miten se onnistuu. Kyllä mä sanon myös, että mä oon hyvin herkkä aistimaan asioita. Jos mä käytän sanaa intuitio, niin se voi olla yksi hyvä semmoinen niin kuin selitys asioille. Ja yksi ehkä tärkein on myös havainnointi, tiedätkö?
Aikoinaan meni esenkorjauskursseilla, opetettiin havainnon, eli käyttämään silmiä tosi tarkasti. Eli se, että taas mä kerron yhden hyvän tarinan, mitä on kuullut taas meidän esenkorjaus opettajalta, kouluttajalta Tirkkosen Tarjalta. Eli hän sanoi, että taas hänen niin kuin oppisensa, siis missä hän on käynyt aikoinaan Pohjois-Pohjanmaalla niin koulunsa, eli jo nykyään pois nukkuneelta mestarikasvuparalta Pentti Penttilä on aikoinaan elänyt ja ollut käytännössä vereisosoittaja ja mestarikasvuparantaja. Ja tämmöisen on vanha semmoinen maatalo-isäntä, mutta todella viisas mies. Pentti on nähnyt parhaillaan kilometrien päästä, mikä ihmisen on vaihda. Se kertoo niin aika olennaisesti, miten meitä koulutetaan myös näkemään. Eli se silmähavainto, että okei, se keho, että onko siellä lantio vinossa tai käveleekö se ihminen hassut tai mikä se olemus on. Tai mä puhun usein niin kuin nykyään niin kuin ihmisen olemusenergiasta aika hyvin sanottu. Että minkälainen vaikutelma ihmisestä tulee, kun sä näet sen ekan kerran? Siinä on valtava määrä informaatiota, mitä voi aistia tai olla aistamatta. Että ihan mitenkä se ihminen haluaa niin kuin fiilistellä tahoitiin. Nyt tuli pitkä vastaus. Joo, ei se mitään. Miten sinä näkisit tuon jäsenkorjauskentän? Et tosiaan jäsenkorjaushan on, niin kuin sanoit, tämmöinen perinnehoito. Hmm. Että mitenkä se nyt fysioterapiasta eroisi, niin yksi on se, että niin kuin fysioterapia on tämmöinen virallinen niin sanotusti hoitomuoto. Ja jäsenkorjaus on tämmöistä perinteistä, mitä on ollut ehkä ennen fysioterapiaa ja näin. Aivan. Miten sinä näkisit Suomen tai maailman tasolla sen kentän, niin kun, että jos mennään jollekin jäsenkorjaajalle, niin mitenkä voisit sanoa, mitenkä luotettavia tavallaan on näin yleisesti ottaen jäsenkorjaajat, mitenkä paljon siellä on eroja? Niin kun? Eroja on ihan valtavasti. Mä nyt heti niin kun sanon sen, että kaikki ihmiset on ihmisiä, ihmiset on erehtypäisiä. Vaikka me haluttaisiin olla mitenkään hyviä, taitavia, niin me ollaan kuitenkin inhimillisiä olentoja. Se on niin sanottava ihan ensimmäisenä. Mä kuulen tätä samaa kysymystä asiakkailta jatkuvasti. Ja ihan niin kuin, joo, kokemus on näyttänyt sen, että ihan niin kuin ketkä tahansa niin kuin hoitojärjestelmän niin kuin hoitajat, on se lääkäri, on se fyssari, on se jäsenkori, on se sairaanhoitaja, on se mistä tahansa niin asemassa työskentelee, ne on ihmisiä, niin on tärkeä. Ja sitten on valtavan niin kuin hoitoja keskeytä. Miten mä sen sanon? Että mitä se ihminen, mitä se hoitaja on niin kuin opiskellut itse ja mistä on kiinnostunut. Se on todella iso. Että painokuulen asiakkaita nykyään, että on tosi vaikea löytää hyvää hierojaa. Se kertoo tosi hyvin, vaikka niin kuin ollaan Kuopion kokoisessa kaupungissa, niin luulisi, että tarjontaa. Siis Kuopiossa on noin ehkä nykyään alkaa olla yli 100 hieroja, ehkä mitä karkasti arvioisi, mikä on aika paljon sitä asiassa. Luulisin, että sitä löytyisi niin kaikille joku, mutta kun välttämättä ei. Se kertoo okay, tiettyjä juttuja, okei. Okay. Mutta sä kysyt jäsenkorjauskenttää, niin mä rupean ihan miettimään sitä, että Tai jos ajatellaan kaikkia tämmöisiä perinnehoitoja. Niin tavallaan, jos otetaan koko kenttä, että mitenkään luotettavaa se on tavallaan, niin kun, että voiko mennä vaan jollekin jäsenkorjalle vai kannattaako vähän ottaa selvää, että kenellekö mennään? Mä sanoisin näin, että puskaradio on se ollut viimeisen Suomessa, tekin minä sanoin, että aina, ainakin sen parista vuotta Suomessakin on ollut paras markkinointikanava, mainoskanava. Ihmiset on kuullut puskaradioista, että hei, tuolla on hyvä tyyppi ja näin poispäin, tuon taitava yhteys on toista, mikä on tosi hyvä juttu, mutta nyt tulee se suuri mutta. Valitettavan usein on tullut myös mulle, minun hoitajana ja minun korviin kautta on tullut myös negatiivisia kokemuksia asiakkaille, että siellä joku on menty niin kuin kuulopuheiden perusteella tai suositusten perusteella on menty jokin hieroille, se on hieroillinen kovaa, siis ollaankin mustemilla tai on tullut negatiivinen hoitokokemus, mikä on tosi
suorastaan surullista, tosi häijyä, ikävää. No, ei voi mitään. Elämä on välillä semmoista. Kannattaa itse pikkusen tehdä taas työtä, että miten pitkä hoitaja on toiminut ja onko sillä niin kuin, onko se virallinen, onko se vaikka perushiiroja tai vähän tekee google.fi kertoo yllättävänkin paljon nykyään, että mikä siellä on meininki. Ja yksi on semmoinen, että soittaa hoitajalle, jos on epävarma tai tuntee olonsa niin kuin jollain tavalla epämiellyttävä, soittaa, kysyy ihan suoraan asiallisesti, että miten pitkään olet tehnyt ja mikä on sun tyylillä ja miten tykkää, mihin asioihin olet perehtynyt, okei, mulla on tämmöinen ongelma. Ja vähän tämmöistä niin kuin selvittämistä. Ei se ihmeempää ole. Se ei ole tullut semmoista turvallisuutta, että voi tulla. Mä tekisin niin kuin näin. Toki jos on rohkea, niin ei kun testaamaan vaan. Hoitajakenttä on hyvin, mä sanon, että värikäs. Siellä on todella monenlaista hoitajia, niin kuin monenlaista persoonaa ihmisenä, se on ihan täysin fine mun mielestä. Ja ehkä tuohon, että mä sanoisin, että siellä on monen niin kuin, luontosta persoonahoitajana, mikä on tosi niin kuin, arvokasti ja hyvä juttu, mutta kaikki ei sovi kaikille. On hyvä, että siellä on todella monenlaista juttuja. Siellä kyllä löytyy kaikille ihan se oma tyyppi tähän, että on hieroja ja on kouluttua hieroja ja sitten on myös hieroja, jotka on käynyt jäsenkorjaajaksi ja näin pois. Että kyllä sitä varmasti löytyy. Joo. Tuohan on joka alalla tuo, että se on hyvin värikästä se osaaminen. Että minä olen vähän viime vuosina ihmetellyt sitä, että niin kuin sinähän paljon painotat sitä kokemusta, että kun on kokemusta just vaikka 10 vuotta alalta, niin tavallaan sitä tietotaito on paljon enemmän kuin sillä, kuka on just tullut koulusta. Valmistunut. Niin. Mutta niin kuin tuntuu, että se on ehkä 1/10 osaamisesta se koulutus. Joo, mä tiedän, kun on ihan samalla tavalla. Niin kuin semmoinen virallinen koulutuskin, niin... Joo. Niin kuin tuntuu, niin kuin minä vähän ihmettelen, miten niitä suunnitellaan, että niin kuin kun on 3-5 vuotta koulussa, niin tuntuu, että ei silti ole niin kuin täysin osaa sitä alla. Kyllä. Tavallaan, että mihinkä se menee se aika siinä. Kysyin tai selviin, jos jossain vaiheessa niin kuin Kuopion fysioterapian koulutuksen niin sisältö. Mä suuresti ihmettelin, että mä vuosia ihmettelin, että miksi fyssarit, tai siis minun korvien kantautui se, että miksi fyssarit ei ota hieroa. Jos heillä on kuitenkin tosi laaja se niin näkemys, kokemus, koulutus niin ihmisestä kaiken puolin, niin hyvin vähän hieroa. Niin mä olin vähän, että niin kuin, usein ihminen tarvitsee jonkunnäköisen käsittelyn tai hieronta, onko se mikä tahansa hieronta. Että siellä sitten selvisi, siellä on hyvin vähän sitä siellä fyssarikoulutuksesta hierontaa itse. Eli siihen niin kuin, heitä koulutetaan hyvin vähän siihen hieronnan saloihin siihen, kun se on kuitenkin, hieronta on maailmanhistorian yksinkertaisia ja yksi vanhimpia hoitomenetelmiä. Että niin kuin, vähän, että, niin kuin, että pitäisikö vähän päivittää koulutusta, että olisiko hyvä itse. Niin minä tavallaan ymmärrän sen, niin. Että se kohistetaan, että hieroja on niin kuin eri ammatti tavallaan sitten, kun fysioterapeutit. Ymmärrän tavallaan, miksi se on silleen, että jotkut fysioterapeutit opiskelee hierojaksi niin, lisäksi. Kyllä. Mut tavallaan niin kuin se rajaaminen ei sinänsä minusta ole pahaa, että on se tietty alue, mitä osaa, kyllä. Osaa tehdä, mutta tavallaan silloin sitä pitäisi keskittyä oikeastaan vielä enemmän siihen. Niin, kyllä. Että tavallaan tuntuu monesti, että se jää vähän auki kuitenkin. Että niin kuin paljon on koulutuksessa sitä, että sanotaan, että niin kuin annetaan tehtävä ja sanotaan, että mieti itse. Että siis se on tavallaan hyvääkin, että joutuu itse miettimään, mutta minusta pitäisi antaa myös niitä käytännön niin kuin esimerkkejä enemmän. Että ei jätetä vaan, että... Niin kun, no niin, keksi itse ja sitten annetaan arvosanaa, no niin, 2/5, ja sitten ei ole oikeastaan sen viisaampi. Vaikka on tietysti sanoa, siis mä oon itse tosi tarkka, niin kuin, miten mä sanoin, pedagogisesti tarkka, eli siis
mun lukihäiriö itselleen, mä oon niin kuin silleen, opin hitaasti, mä oon sen huomannut itse ihan lapsesta lähtien. Sitten mä oon tosi tarkka, että miten, kun lähdetään opiskelemaan, niin miten se tapahtuu. Kaikille se ei toimi samalla tavalla, okei? Mä muistan jäsenkorjausopintojen kursseilla, se käytin semmoinen viikonloppukursseja, mitä mä kävin, se on pitkä liuta. Ihan mahtava kurssi oli se. Mä muistan, se oli niin, no, 99% tekemistä. Joo. Teoria tuli, että me käytiin fysiologiat ja oli tietysti anatomiat, siis oli, käytiin niin kuin kaikki luut ja kaikki niin kuin, ihan niin kuin millipelillä kaikki läpi. Mutta jokaisella kurssilla hoidettiin toisia. Eli toista voit kuvitella, niin jos mä muistelen, että hetkona, muutama vuosi, neljä vuotta, että mä niin kuin valmistuin perinteisen esenkorjaksi, niin toistojaan siellä on niin kuin tuhansia, aika 10 000 enemmänkin. Plus sitten vielä oma työura siihen, niin siellä on aika paljon toistoja. Niin just se, että mä sanoisin näin kaikille hoitoalan ihmisille, ketkä valmistuu koulusta, niin käsien käyttö, oman kehon käyttö, hengitys. Se, että ihminen olisi hoitaja, niin kuin alkaisi vähän, tämä hieno sana, mitä nykyään käytetään, reflektoimaan itsensä. Eli vähän niin kuin itse tämmöistä niin kuin tutkimista vähän, että koska mä uskaltaisin sanoa näin, että kaikki mitä sinussa itsestä tapahtuu hoidon aikana täällä niin kuin mielessä näin poispäin, jollain tasolla, jollain tavalla vaikuttaa pikkusen myös siihen hoidettavaan. Että se on niin, se voi olla myös intensiivinen se hoitotilanne, mikä on tosi hyvä juttu. Eli kaikkien hoitajien olisi hyvä käydä välillä peilin ääressä katsomassa, että niin kuin, mitä kuuluu itselle ja näin männöjä. Ihan tämmöistä niin rehellistä vuorovaikutusta itselle, että melkein sanoisin niin kuin lääkärille lähti tämmöistä pientä terveisiä. Itse paljon teen tämmöistä rehellistä, myönteistä minä puhetta, että jos vaikka ahistaa tai väsyttää tai muuta vastaavaa, niin peili on hyvä kaveri. Se ei petä koskaan. Niin, kyllä. itsekin olen huomannut, niin kun jos puhutaan vaikka kuntosalin valmentamisesta, niin sillä ei oikeastaan ole mitään merkitystä, mikä koulutus sillä on sillä valmentajalla. Et jos ajatellaan itse palkkaisin vaikka työntekijän, niin sillä niin kun toki se on semmoinen plussa, jos on koulutus. Mutta sillä ei ole hirveästi merkitystä. Voi olla koulutus ja ei osaa valmentaa, ja voi olla huippuvalmentaja ilman mitään koulutusta. Se on just näin, vähän samaa mieltä. Niin. Se on hauska, miten se näyttäytyykään. Täytyy sanoa ihan semmoinen elävän esimerkki, kun mä aikoinaan 2010 tuohon kuntosalin liiketoiminnan itselleni ostin nuori mies 20 Jehu, oli silloin mulla oli ainoastaan tiikka, mulla oli liikunta-alan koulutuksia, niin mä olin harrastanut semmoisen 7 vuotta taekwondoa. Mitään muuta koulusta mulla ei ollut siihen aikaan, mikä oli ihan käsittämätöntä. Mutta niin vaan, siellä mä en tiedä. Ja siitä oikeastaan hyvinkin vaan kertoi se, että jos ihminen haluaa kehittyä ja auttaa muita, niin se tahtotila on ihan niin kuin asenne. Tahtotila on ihan sillä pääsee tosi pitkälle, jos vaan kiinnostaa ja aloitat rakentamaan niin kuin hyvää ja niin kuin auttamaan muita ja kehittämään itsesi. Niin että melkein tekisi meidän, mä en tykkää vertailusta, mutta niin tekisi meidän laittaa sille, että asenne kato tahtotila vs. koulutus. Ymmärrätkö? Vähän niin kuin, mun mielestä nykyään ihmiset antaa ehkä liikaa painoarvoa koulutukselle. Ja nyt mä vielä sen verran sanoin, että nyt ei pidä ymmärtää väärin. Mä arvostan itsekin paljon koulutusta, mutta se ei missään nimessä ole se ainut. Se on osa sitä isoa kokonaisuutta. Sieltä tulee se tieto, mutta aito hankitaan kokemuksia. Ja vuosien toistolle, ja vuosien myötä, ja oivalluksille, ja erehtymisille, ja mokille, ja näin. Joo, tuo on aika hyvin sanottu. Eikö? Joo, itsekin mietin samaa, että nyt tuli hyvä setti. Joo, kyllä. Että se teoria pohja tavallaan tulee sitä koulutuksesta. Täsmälleen. Mutta sitten se käytännön siirtäminen tulee sitä kokemuksesta. Joo, nyt hyvin tuli tämmöinen integraatio tähän.
Joo, hyvä, mahtavaa. Mites tuota, silloin treenasit aikanaan taekwondoa, nyt on jäänyt se pois, että enää kaipaa semmoista, niin kun siitä on tullut vähän pehmeämpää siitä liikkeestä sulla nyt. Mites sinä treenatko sinä salilla, minkä verran kuitenkin kuntosali omistat, niin joo, mitenkä tärkeitä on se? Oma on niin tämmöinen harjoittelufilosofia, että miten mä itse treenaan oma kehoni, niin se on kokenut melkoisen, niin käynyt melkoisen niin murroksen tässä vuosien mittaan. Taekwondo oli aikoinaan semmoinen, tai nykyäänkin kiinnostaa paljon itse kamppailuun, hyvinkin. Se on, niin on voisi sanoa, että se on aina niin sydämessä, ja mä oon siellä, en tiedä miksi. Sama. Se vaan sitä ei voi, että aina kun niin se ottaa vähän päästä, niin tekisi mennä jonnekin säkkiä hakkaan ja potkimaan niin paljon lähtee. Se on vaan niin puikkeita. Mutta miten mä nykyään itse jumppaan? No mä taas kerron vähän kokonaisvaltaisemmin. Mitenkö sä jumit auki hengittelemällä hyvinkin paljon, pysähtymällä? Olen opiskellut tai oppinut sen tärinän taidon, siis eli TRE. En tiedä, onko sulle tuttu, että olet kuullut. Joo. Kaikille kerrottakoon siis TRE, eli Tension Release Exercise, on maailmanlaajuinen kansainvälinen menetelmä, millä voidaan purkaa kehon erityksiä, stressiä ja jopa osaavan sertifioidun ohjaajan kanssa jopa traumaa. Eli hyvin tämmöinen tarpeen mukaan tarvittaessa, mä käytän sanoa niin syvää luotava menetelmä, että päästään pojalta saa tosi isoja muutoksia aikaa ihmiskehossa. Okei. Valtavasti takaisin meikälle treenaan se. mä joogaan käytännössä joka aamu. Siihen kuuluu hengitys. Mä en puhu hengityksestä, vaan hengitysharjoituksesta, vaan niin hengitykset. Et siis joku vuosi sitten löysin hengitykset ja niiden semmoisen niin parantavan. Mä puhun voimasta nyt. Teho on liian semmoinen pelkistetty sana. Voima on aika hyvää. Että kun sä opet hengittämään, niin se menee koko kehon parhaillaan. Mä pelkästään hengityksellä, kun mä lähden, on eri tapoja hengittää, okei, tietenkin. Kun mä lähden hengittämään, niin se lähtee ihan niinku, mulle tulee aina hiki. Se niinku kertoo, että siellä lähtee ilmeisesti se joku prosessi liikenteeseen, niin herää siihen. Paremmin kuin mitkä kahvia tässä. Eli hengitystä paljon, päivittäistä joogaa, onko se arvoterveys siellä se perus, tämmöinen kurssi, perus tämmöinen niin setti. Mitä siellä muuta on? No viimeksi eilen otin pitkästä aikaa kahvakuulla, mikä tuntuu hyvältä, tein yläkropa puntin 12 kilo kahvakuulla. Eli siellä on mulla olemassa vähän voimaharjoittelu. Mutta nykyään on kyllä selvästi pääpaino semmoisessa niin kuin pehmeissä, kuulostelevassa, herättelevässä, lempeissä liikkeissä. Että no tuossa lähdin itse asiassa syyskuussa opiskelemaan tanssia, joten on ihan uusi aluevaltaus mulle. Mutta lähdetään katsomaan, mihin se vie. Joo, se minusta se näkyy sinun kropassa tavallaan. Minä näen jopa sen taekwondo-taustan vähän sinun luonteessa, mutta se niin kuin näkyy, miten se on pehmentynyt. Et se nykyään näkyy, tavallaan sulla on semmoinen liikkuva kroppa ja semmoinen pehmeä. Et joissakin näkee just niin kuin kamppailulajien harrastajissa, että ne on semmoisia jäykkiä, niin kuin, että on hyvin semmoinen ryhdikäs ja jämäkkä. Ehkä liian, mikä sen asia olisi hyvä kuvaamaan, siis on se liian... Mulla tulee mieleen sana kovaa tai liian jäykkä semmonen. Siis kamppailulajit on ihan hirmu hyvää. Se on siis mä en pysty pelkästään vaan kehumaan kamppailulajia, koska ne on hyviä. Mutta jos se jää sille tälle asteelle, niin aika paljon niin se jää niin vähän niin kuin... Mä sanon, että vajaaksi homma. Se menee, se kääntyy vähän niin sinne toiselle puolelle liikaa. Tai vaan minun näkemys. Joo, kyllä. Mites semmoinen kysymys kiinnostaa kysyä, että jos ajatellaan ihmistä vaikka voimanostaja, eli haluaa treenata penkkiä, kyykkyä, maastavettoa, salilla, että ne on niinku ne
semmoinen pääjuttu, missä haluaa nostaa mahdollisimman paljon painoja. Eli niitä toistetaan, niitä samoja liikkeitä tosi paljon viikon aikana ja kuukauden aikana. Tai mikä tahansa on tämmöinen spesifi laji tavallaan. Niin miten paljon kannattaisi tehdä sen vastapainona sitten liikkuvuusharjoittelua, joogaa tai venyttelyä tai mitä tahansa? Ekaan tuli semmoinen ihan semmoinen tunnepohjainen ajatus, ihan välittömästi tuohon tuli, että ihan hirveästi, mutta kun siis mä sanon näin päin, että mä oon oppinut sen, tai siis joo, oppinut semmoisen asian, että ihmissä on morfologinen, onko se oikein sanoa morfologinen, muistanko oikein, vitsi kun näin tiedä sanat, niin nää mennään vähän sekaisin mulla. Eli siis ihmisen ruumiin rakenteessa on tosi paljon eroja, tarkoittaa sitä. Jollakin on siromat, jopa niin kuin se sirompi ruumiinrakenne, joillakin on, niin kuin, joillakin on pituutta, joillakin on ohuet luut. Et niin kuin, mä niin kuin lähtisin sieltä kautta miettimään sitä hommaa. Ei ole, nyt ei ole olemassa missään nimessä yhtä ainoa tapaa tehdä taaskaan vaihteisiin. On hyvin harvoa on. Jos tuolla taustalla oleva ihminen henkilö, joka paljon niin kuin tekee voimaa, puhuu se voimanostosta. Joo, joo. Tai, no se oli esimerkkinä, mutta mikä tahansa on semmoinen spesifi laji, mitä treenaa, ja jos nyt se voimaharjoittelu etenkin esimerkkinä, missä ei itsessään tule hirveästi sitä liikkuvuutta, toki jonkun verran tulee. No kun rupesin just miettimään, että siis mä en ole missään nimessä painonnoston eikä voimannoston niin valmentaja, mä oon kyllä paljon perehtynyt niihinkin asioihin, niihin niin niin lainalaisuuksiin kyllä, miten se keino toimii, mutta siis mun tulee mieleen, että sehän on eräänlaista liikkuvuusharjoittelua jo se, että kun jos on vaikka tietysti syvää kyykkypainoa, se on yllättävän tiukka. Siis harva pystyy tekemään sanotaan yli 50 kilolla syvää kyykkypainoa loppuun, mutta siinä sitten kehon liikkuvuus reaat vastaan. Eli sehän on tietyllä tavalla eräänlaista niin kuin liikkuvuutta, mutta nyt mä menen jo hyvin niin kuin ajatukset menneet sille, että rupeaa miettimään niin ihan jo jänteitä ja tietenkin hoitajien minussa rupeaa miettimään niin pitkälle. Mä ehkä sanoisin nyt näin päin, että semmoiset rentouttavat ja ravistelevat ja niin kuin rentouttavat hengitykset voisi hänelle tulla niin tarpeen, koska se on kuitenkin hän tottunut niin kuin lukittamaan sen, tiedätkö, toivottavasti on tottunut oppinut sen lukittamaan sen keskivartalon hakemaan niin kuin hengityksellä sen, sen voimaa, sen ponnistuksen ja sen, niin kuin sen joo, voimaa sieltä kehosta näin poispäin. Niin ehkä niin kuin lähtisin niin päin liikenteeseen, että tulisi semmoinen rentouttava, laukaiseva hengitys sieltä niin kuin ensimmäisenä oppisi sen tekemään ja sitä kautta lähtemään katsomaan vähän, että mihin se keho niin kuin lähtee ja mihin se taipuu. Mihin. Siis jopa tekisi näin, että katsomaan vähän, että missä sen keho on ja ne liikkuvuusrajat niin kuin onkaan. Tämä ajattelee, että aika paljon nykyään asiakkaiden kautta kanssa. Eli se, että jos niin taustalla oleva henkilö lähtee vaikka joogaamaan, niin siellä voi itse asiassa ollakin yllättävän hyvä liikkuvuus, tai sitten ei. Se voi olla myös hyvinkin jäykkä. Ihan riippuu, että miten pitkään siellä on. Mä aina kysyn asiakkaille, että jos voimannosto on harjoittu vaikka 10 vuotta, niin siellä on tosi jopa toistollisesti pitkälle treenattu hermojärjestelmä. Se on tosi hyvin hermotettu, mutta tiettyihin liikesuuntiin, tiettyyn syvyyksiin, että ei saa taas, ei kannata muista valoksi miettiä. Niin ehkä just se, että joku sanotaan, mä puhun nykyään niin kuin lihaskehitystä, eli joku takalinen venytys lähtee katsoa vähän, että miten pitkälle joukossa on tuo alaspäin katsova koira, että miten pitkälle ne tyyliin niin kuin ne akilisjänteet antaa venyä tai niin takareille tai vaikka siihen joku siis istukyhyn alue sieltä pakarosta. Miten. Et vähän niin kuin hakisi vähän sitä uutta ulottuvuutta ja semmoisia uusia kudosrakenteita, mitä se ihminen ei välttämättä itsekään ole vielä löytänyt. Joo. Oliko tuo hyvä vastaus? No joo, se oli vähän ympäritöön. Se oli ympäritöön, joo. Siis, jos minä pysyn vähän tarkemmin vielä sille, että jos ajatellaan, että ihminen treenaa kuntosalilla vaikka 5 kertaa viikossa, niin sitä yleensä tehdään niin kuin tosi paljon sitä, mikä on se tietty laji.
niin tuota, että miten sinne sitten sinne viikolle vielä lisää sitä liikkuvuusharjoittelua. Että, tarkoitatko niin kuin toistomääräisesti vai mikä intensiteetti vai millä tavalla tarkoitat? Ihan niin kuin ylipäätään. Niin, että tavallaan, että jos on 5 kuntosalitreeniä, niin olisiko siellä sitten vielä 6. ja 7. päivänä sit sitä liikkuvuutta? Mm. Vai olisiko se vaikka siellä treenien seassa jotenkin, vai mitenkä? No, nyt taas tulee ehkä siihen, että tosi vaikea sanoa yhtä ainutta. Mm. Siis nyt on taas semmoinen, että mä en osaa tuohon vastata oikein. Että... No, se on hyvä vastaus sekin. Joo, mutta nyt melkein saman tempion puheeni, koska tuli heti mieleen. Jos sulla on 5 kertaa viikkoon treeniä, painonnostoa, voimaa. Mm. Mä tekisin silleen, että mä opettaisin tälle ihmisille aamuisin hengittämään, aloittamaan pikkusen eri tavalla aamut. Mä pistin tämän ihmisen rentoutumaan, tekemään semmoisen niin kuin simppelin joku aamuvenytys kautta joogan ihan joka ikisellä aamulla ja varsinkin niille treenille. Päiville, aamulle. Sitten ehkä siellä viikonloppuna joku päivä, niin mä lähtisin kokeilemaan jotakin kehonkanavakattelua, missä niin haettaisiin semmoista aivan niin kuin, tiedätkö, erilaista liikehdintää, mitä hän on tottunut tekemään siellä salilla. Siinä olisi aika hyvä semmoinen setti. Mm. Et se sopivasti haastaa hermostoa, mielen saa niin ihan täysin. Itse asiassa mulla on ollut tämän tyyppisiä asiakkaita, tuli ihan mieleen. Se lempeästi haastaa ihan erilaisista tekemistä ja se voi olla, että siellä on motoriikka vähän, missä on vasen, missä on oikea käsi. Niin kuin se kuuluu ollakin, se pitää opetella se niin alkupuoliskun työskentely siellä, kyllä. Ja. Joo. Mites jos se kuntosalitreeni on siellä aamulla? Kannattaako silti tehdä se jooga ennen sitä? Miten sen sitten ajoittaisi? Nyt mä sanoisin näin, että pitäisi melkein jo katsoa ihmisen perusliikkuvuus. Eli se, että onko jäykkyyksiä aamulla, missä kun ihminen pääsee sängystä ylös ensimmäisenä ennen aamiaista, niin mikä se on se ensimmäinen fiilis? Toki aina vaihtelee ja vireystilat vaihtelee päivittäin, mutta mikä se on se, mitenkä ihminen kokee herättyä, että onko se niinku, menneekö sormen varpaisiin ihan laittamaan näin, vai pääseekö puolenkaan väliin, että ihan nyt tuohon ei ole tietysti yhtä ainetta vastaan. Pitäisi nähdä selittää. Mm. Tuo varmaan onkin se huipputilanne, että se on niinku aina auki se kroppa, että et sitä ei tarvitse tavallaan aina avata. Niinku vaikka kun aloittaa treenin, niin joka kerta ensin avata se kroppa ennen kuin pystyy treenaamaan, vaan että se olisi niinku sanoit, että voi ihan kylmiltään saa sormet varpaisiin. Niin tavallaan, että se pitäisi olla aina sen verran auki se kroppa. On. Tai sitten, että itselleni on sille hyvin usein, että jos lähden aamujoogan jälkeen lähden tekemään joku mikä tahansa treenin, jos on sitä voimaa. Jos on vaikka nukkunut yön huonosti, mikä on nykyihmisille hirveän yleistä valitettavasti, niin onhan keho semmoinen, että ei oikein vastata esimerkiksi niin joogakavelyttelyä, niin saan tehdä semmoisia niin herätteleviä ennen sitä itse jumppaa, voimatreeniä, semmoisia herätteleviä, hyvin kuulostelevia liikkeitä, eli vähän sille idealle, että vähempi on parempi. Tärkeimmät on tyyli, että niin saa selkärangan kiertoliikkeet auki, saa palleja, niin eli keskivartalon liikkuvuutta, se auttaa hengitykseen, se aina vaikuttaa mulla päähän, että sitten lähtee kaikki töhönät liikenteeseen, tulee pieni hiki, eli se voi olla tosi pieni hiki, että aina ei tarvitse sitä jokakaan venyttelyä, eli nyt taas mennään sen liikkuvuusharjoittelun puolelle. Mm-hmm. Että ottaisi vaikka, niin kuin sanoin, niin kiertoa tai hengityksiä tai pientä. Että taas nyt tulee ehkä siihen, että huomioi sen kehon väsymystilanne, että ei pakota sitä vastaan, vaan ehkä se, että niin kuin antaa itselle luvan tehdä vähän vähemmän, mikä on joskus tosi hyvä. Mm-hmm. Kyllä. Siis tyypillistähän on itsekin voimanostoa treenaa ja kehonrakennustakin jonkun verran, niin usein näen ja kuulen sitä tämmöisiltä treenaajilta, että on se itse treeni ja sitten sitä liikkuvuutta tai mitään kehohuoltoa ei tehdä ollenkaan. Mm-hmm. Että se, niin kun sitä kuulee vähän väliä, että pitäisi venytellä, mutta ei tule tehtyä. Mm-hmm. Ja se niin kun tavallaan ymmärtää, jos se 5 kertaa viikossa on se kova treeni, niin sitten lepopäivinä ehkä haluaa vaan levätä sitten täysin. Että se, tavallaan sekin vie sitten energiaa vielä kyllä
kun tekee niitä, niin... Tuosta tulee heti tekemään mieleen semmoinen, että jotenkin tulee mieleen semmoinen, että jos ihminen treenaa voimaa säännöllisesti, jos vaikka se 5 kertaa viikkoon, niin mä en tiedä, kun heti alattaisi häntä tekemään niin ihan voimakkaampia hengitysharjoituksia tai niin kuin liikkuvuutta. Ei, koska se, jotenkin mä koen, näen, että se pitää vähän niin kuin varilla tai niin kuin ottaa erityisesti huomioon hänen hermostonsa. Jos on paljon sitä semmoista pusertavua, että tehdään lähes maksimipainolla säännöllisesti, niin ei missään nimessä saa lähteä, niin kuin, miten mä sanoisin, ehkä oikea termi olisi, että ei niinkään polttamaan hermostoa, vaan niin kuin ylirasittamaan hermostoa, koska silloin mielen oppimiskyky se alkaa siihen paikkaan, ja sitten alkaa niin kuin alamäki, tai voi alkaa alamäki aika rajustikin. Eli just se, että ottaisi huomioon sen, että just kaveri on kyykännyt 300 kiloa 5 kertaa viikossa, mikä ei hyvin, hyvin harvinaista, mutta jos vaikka on, niin tässä pysty laittamaan sitä tyyppiä joukaamaan, kun ei siinä aika, siellä ei hermostu kestä pyydä. Niin. Että silleen, Joo, se voimaharjoittelu kuormittaa hermostoa tosiaan tosi paljon, että siellähän yleensä sen takia pidetään kevennysviikkoja säännöllisesti. Jos on järkevästi suunniteltu ohjelma, niin siellä on kevennyksiä välillä. Kyllä. Tai niin kuin aika, nykyään suositellaan aika useinkin. Jotkut kannattaa, että jopa joka 4. viikko olisi kevennys. Joo. Eli tosi usein, koska se hermosto rasittuu niin paljon. Niin kuin lihaksethan saattaa palautua aika nopeastikin, mutta se hermosto voi olla vielä kuormittunut, vaikka ei lihaksissa tuntuisi. Joo, siis tiedätkö just tuo, se, että mä tykkään puhua suoraan ja asiallisesti niin kuin ihmisillekin ja vähän herättelevästikin siinä suhteessa, että kun ihmiset ja varsinkin niin kuin voimailijat, eli ihmiset, jotka harrastaa voimannostoa tai mitä tahansa voimalajia siellä, että he ymmärtäisivät, että he niin jotenkin kunnioittaisivat sitä omaa kehon tietokoneetta, eli sitä hermostoa. Jos vaikuttaa vuosia samaa treeniä, okei, liikkuvuus voi parantua, kyllä siellä tietyt ominaisuudet paranee, mutta se ei todella voi olla, että polttaa kynttilöstä molemmista päästä edes tietämättä sitä, ja jossain vaiheessa tulee stoppi vasten, niin se ei vaan vastattu kykyyn, niin se laskee kuin lehmän häntä. Sitten tulee seinä vasten ja enää voi olla mennä paikalla sitten. Eli et siis just se, että niin kunnioitus kehoa kohtaan, että tänä päivänä mä puhun tosi paljon ihmisille kuulostelua, että kuulostellaan kehoa ja vähän niin kuunnellaan ja niin ehkä vaikka mennään sinne luontoon ja että tunnustellaan, että taas kerran tullaan tähän peilin ääreen vähän, että tunnustellaan mikä on se niin kuin ihan aikuisten oikeasti kehon tilanne, että miltä musta tänä päivänä tuntuu, että jaksaisinko treeniä vastaan, ja jos jaksa, niin minkälaista treeniä. Nämä on nykypäivänäkin, nämä on yllättävän, ehkä niinkö, mä en sano vaikeita kysymyksiä, vaan haastavia kysymyksiä, koska ihmiset on hyvin kiireisiä valitettavasti, ja mieli on hyvin kiireinen, että siellä ei mennä, kun me emme kuulla kaiken informaatiotulvan kiireen keskeltä sitä omaa mielestä, mitä se niin kuin, ehkä, ei se, mitä ihminen haluaa, vaan mitä se tarvii. Joo, tuossa oli ehkä se, mitä nyt voi tuosta ymmärtää tästä, niin tavallaan se kehon kuuntelu. Että niinku, ja huomaan, että se niinku jostain syystä joillakin on tosi vaikeaa. Niinku, aina sanotaan, että no mutta kun tässä lehdessä lukee, että pitää tehdä näin. Ja, tai se joku lääkäri vaikka sanoo, että pitää tehdä näin. Ja, mutta kroppa niinku sanoo ihan eri tavalla. Just näin. Että tavallaan, niin kuin minä monesti sanon, että no ihan samaa, mitä sinä lukee siinä lehdessä. Että jos sinä et jaksa treenata niin kuin 0% energiaa on aamulla ja pitäisi mennä salille, niin älä mene, vaikka se olisi suunniteltu. Just näin. Niin kuin, tai toisinpäinkin. Tai, niin kuin, että kun minusta se kroppa viestittää kyllä jatkuvasti tavallaan, mitä tarvii. Se todennäköisesti viestittää siitäkin, liikkuvuusharjoittelusta, että sen salilla todennäköisesti ehkä tuntee niissä liikkeissä, jos sitä malttaa kuunnella, että okei, nyt mulla on selkä semmoinen, mitä tarvitsisi siihen panostaa vähän enemmän, että se tuntuu aika jäykältä, että olkapäät liikkuu hyvin, mutta selkä on jäykkä. Että tavallaan se,
siihen niin kuin malttaisi käyttää vähän aikaa, että ottaa vastaan ne viestit, kun niitä tulee koko ajan. Ja olen tosiaan huomannut, että ihmiset ei monesti jostain syystä kuuntele niitä. Hmm. Niin kuin jotkut kuuntelee, jotkut elää niin kuin pelkästään vaan silleen, mitenkä se nyt sanoisi, niin kuin, että ei ole mitään suunnitelma elämässä. Joka päivä aina menee silleen vaan, että no miltä se nyt tuntuu. Kyllä, niin. Se on toinen ääripää. Totta, kyllä. Mutta ehkä niille ihmisille, mitkä niinku kaipaa ulkopuolelta niitä ohjeita koko ajan, niin olisi hyvä myös kuunnella, mitä se keho sanoo. Joo. Ja tiedätkö, tuosta tuli vielä mieleen, että jos se perus voimailija lähtee treenaa vuosia, kymmenen pitkän aikaa treenaa sitä voimaa, niin se on tosi hyvä. Ja ehkä niinku, mitenkä havaita niitä kehon signaaleja. Tätäkin kuulen paljon asiakkaita, että mitenkä se onnistuu käytännössä. Ehkä niin kuin mä lähtisin sanomaan, että voimaharjoittelussa se näkee parhaiten, että kun rupeaa liikkua, siis liiket vaan ei mene sinne tiettyyn syvyyteen tai laite, mihin on ennen mennyt. Se on ensimmäinen, että siis ihan fyysinen niin kuin liikerajoitus on se helpoin, että et vaan pääse. Mm. Sun pitää joko venytellä se auki tai hoidattaa se auki. Tai muuta vastaavaa keinoa. Tulee mulle nopeasti mieleen, että joku hierato tai joku hoito, mikä tahansa onkin, että sä vaan saat ne auki ne paikat, että okei. Se on se helppo. Ja se on helpommin havaittavin, niin fyysinen. No sitten just se, että kaikkein ehkä se vaikein on se oman kehon kuuntelu, niin kuin sitä äsken kerroin. Valitettavan moni ei välttämättä tajua tai ei halua tai ehkä jostakin syystä ei kykene mennä sille peilin ääreen. Mä puhun peilistä paljon, koska peili on semmoinen, se on aika voimakas peili. Siis se voi olla aika voimakas peili. Kyllä. Ihan kertomaan, että kun olet itse silmin, niin voi tapahtua ihmeellisiä asioita. Niin että miltä kehossa tuntuu aidosti tällä hetkellä? Onko se hyvä tunne, onko se huono tunne, tai onko se epämiellyttävä tunne? Nyt päästään jo tunnepuoleen hyvin siksi. Sitäkin minä olen opiskellut itseni kanssa vähintään puolet elämästä, niin ainakin. Nyt mennään tosiaan tunnepuoleen. Hoitajanakin koen, että olisi niin valtavan tärkeää olla sinut omien tunteiden. Se on hyvä aika. Jos ihminen ei välttämättä ole sinut omien tunteiden kanssa, niin sekin vähän niin kuin kiertotietä synnyttää kehon jume. Moni ei tämä hyväksy, eikä ymmärrä, eikä siinä mitään, mutta kun se alkaa niin kuin kehon jumia ja kun ei alkaa, tämmöisiä on tullut paljon mulla vuosien varrella vasta hoitotyössä, eli jos keho menee jummiin ja liikkuvuus olisi ihan fine, eikä löydy mitään niin kuin lääketieteellistä syytä, niin siinä se voi melkein olla. Siis siinä vaiheessa mä suoraan sanoin, että asiakkaalle, että että nyt voisi olla mahdollisesti ehkä hyvä lähteä juttelemaan, jos hän ei jutellut vaikka meikäläisen kanssa siinä hoidossa. Jos on, niin sillä lähtee aika paljon purkautumaan, mutta jos ei ole, niin kyllä mä sitten suoraan, että joku terapeutti tai psykologi tai psykoterapeutti, kuka tahansa ammattilainen, joka osaa auttaa, niin pääsisi juttelemaan. Ihminen kokonaisuus. Niin, kyllä. ja niin kun, sehän on kanssa hyvä mainita, että jos mietitään, mikä on optimaalinen tapa treenata, ja sitten sen rinnalla, mikä on mukava tapa treenata, että tavallaan pitäisi muistaa myös sekin, että ei liikaa mieti pelkästään sitä, niin kuin miltä se näyttää paperilla se homma, vaan että miten sen saa mahdollisimman mielekkääksi itselle sen asian. Että niin kuin ruokavaliosta tulee kanssa mieleen, niin kuin mitä monesti sanon, että jos ihminen syö vaikka 2 kertaa päivässä, ja se, niin kuin, se kokee, että se on täysin hyvää, mutta sitten se lukee, että lehdestä pitää syödä 5 kertaa päivässä. Ja sitten se niin kuin yrittää väkisin sitä. Se aina sanoo, että no mut kun pitää syödä tämä välipala, ja kun näin sanotaan, niin kuin vaikka se koko ajan
niin kuin kroppa viestittää, että ei ole hyvää. Ja kyllä. Niin minä aina sanon, että no ihan samaa, mitä siinä lukee siinä lehdessä. Että kyllä se kaksi kertaa, jos se on sinusta hyvää, niin syö sitten sillä tavalla. Just näin. Että... Joo, siis tota... Niin kuin niitä voi niitä ohjeita käyttää semmoisena just suuntaan antavana. Joo, joo. Siis just näin. Siis äsken puhuin, kun sä kysyt siitä, että niin kuin perinnehoitomuodosta ja että mitenkä niin kuin mennä tahkeutua kellekin. Ja mä mainitsin kriittisyyden, eikö se onkin? Joo. Nyt mä sanon silleen, mä oon itse tosi kriittinen mediasta. Ulkoa puolella tulevasta tiedonlähteestä. Mä tosi nykyään, niin kuin voi sanoa, että vuosien varrella tullut tosi kriittisesti, koska tota, siellä on tosi paljon kaikkea, mikä ei vaan pidä paikkansa. Siis, mä kritisoin ihan tietoisesti mediaa. Siis siellä voi hyvänä aika. Okay, tota, mut siellä osassa joukossa on myös sitä paikkansa pitämäänkin onneksi tieteellisesti tutkittuakin. Se on ihan niin kuin suorastaan pelastusvälillä sitäkin löytyy, kun osaa vaan ehtiä sitä tietoa ja vertailla ennen kaikkea. Ja sekin vielä, että kun kaikki ei sovi kaikille, ei missään taivaan nimessä sovi kaikille. Että jos joku, mitä mä sanoisin, joku ihminen treenaa 5 kertaa viikossa salia, syö päivittäin 5 munakkaan, ihmettelys vähän maha ei oikein toimi. Ja hän kuuluu jostakin meristä, että proteiinia ja vitamiinia munakkaista ja näin vielä. Ja tuli tässä mieleen semmoinen elävän esimerkki taas kerran. Jos 50 aikaa siis salilta eräs asiakas söi sen tosiaan iso mies, minusta isompi mies. Olikohan 506 kananmunaa aamiaiseksi? Kyllä. Mm. Siihen siemeniä, että kun tulee proteiinille peläjäys siihen. Mm. Sitten hän ihmetteli, että kun mahassa vähän tuntuu hassulta, että mikä hän lieni, niin sitten mä sanoin, että no, mä siis häntä siinä valmensin siinä aikana. Niin hänen pitkään käynyt tuolla verikokeissa. Sitten mä, että lähdetäänpäs liikkeelle, että jos hän meni työterveyteen, niin käy labroissa ja näin pois, mitä hän löytyy vaikka mitään, mikä on hyvä juttu. Sitten ruvettiin pistää ihan lääkärin kanssa hänen terveyttä kuntoon ja hänen ruokavalion paljon muutosta ihan täysin. Eli siellä oli paljon semmoista, siellä ei ollut kasviksia juuri ollenkaan. Ja mä sanoin, oikeastaan ennen kuin hän meni labroihin, mä sanoin, että mä tiedän melkein sanoa kylmiltään, että kunhan, siis sitten tehtiin ruokavaliokirja vähän määrin, kunhan, mutta mikä se meininki on. Niin viljaa, kananmunaa, viljaa, kahvia, viljaa, mä muistan vieläkin. Minä olin sille vähän, että jos ei niin näe missään, niin on kyllä ihme. No, saatiin kuntoon hänet ja hän rupesi syömään kasviksia, höyryttyä kasviksia, paljon eri värejä, niin kanssa kummaa, kun tuli lapat kuntoon. Että... Kaikki ei sovi kaikille. Kyllä. Niin tärkeää syö kasviksia, ihan niin kuin varsinkin lämpimiä. Niin, mitäs meiltä oot tosiaan semmonen, että viime vuosina on tullut tämmönen karnivore. Joo, mä oonkin kuullut sen. Joo, ruokavalio, eli se perustuu siihen, että syödään pelkästään lihaa. Joo. Siinä taitaa ehkä, en oo varma sallitaanko edes kananmunat. Siis mä oon ymmärtänyt, että kaikki eläinperäinen, siis kananmuna, voi, kalat. Kanat, siis kaikki eläinperäinen. Joo. Mä en ole ravitsemustieteen ammattilainen, en ole, mutta niinku, kun mä kuulin sitä, niin mä pyörittelin päätin, että nyt on aika villi meininki. Ihan sen verran mä oon ottanut selvää, että tiedän ihmisen niinku fysiologiaa ja niinku suolisen toimintaa. Ehkä nyt tullaan taas siihen, että joillakin ihmisillä niin kun suolisto sietää pidemmän aikaa tiettyjä ruoka-aineita ja varsinkin hyvin rajuja kokeiluja. Mutta jos lähdetään niin vuositasolla miettimään ja kymmenillä vuosilla, niin uskallan, niin tämä on minun näkemys. En suosittele. Niin, tässä tulee just siihen jännä, että minäkin sanoisin niin tieteen pohjalta, että ihan hullu juttu. Mutta sitten on näitä niin
kokemuksia kuitenkin, joilla on esimerkiksi parantunut monet sairaudet, kun ne on siirtynyt tähän ruokavalioon, koska siellä on mahdollisesti jotain yliherkkyyksiä. Niin kuin, kun esimerkkinä tämmöinen Mikaela Peterson on yksi tämmöinen nainen, jolla oli tosi paljon tämmöisiä autoimmuunisairauksia. Ja niin kuin hän sitten rupesi niin kuin miettimään sitä, että voisiko se johtua ruokavaliosta. Että siihen ei silloin osannut niin kuin lääkärit ottaa kantaa, mutta hän rupesi sitten vähentämään ruoka-aineita ja päätyi siihen lopulta, että pelkkä liha ja suola ja vesi oli niin kuin, milloinka ei ole oireita. Eli oli kaikkia iho-oireita ja masennusta jopa ja kaikkea. Niin kuin, että hän niin kuin koki, että hän on kaikille, niin kuin lähes kaikille jotenkin yliherkkä, mutta se liha käy. Että niin kuin, jännä juttu sinänsä tämmöinenkin. Täytyy mainita semmoinen asia, että aikoinaan esenkorjauskurssin yhteydessä meille opetettiin myös kiinalaista lääketiedettä, se aika paljonkin. Tunnen sen, niin kuin sen ajattelu tai filosofian aika hyvinkin. Sitten mä itse opiskellut, kiinnostaa tosi paljon kokonaisvaltaisuus, niin ajurvedaa myös opiskellut aika paljon, eli siis intialainen lääketiede. Niin tuon selittäisi ihan suoraan ajurvedasta. Silleen mä niin ymmärrän sen. No, melkein tekisi mieleen sanoa, että näin, että mä en ajurvedan ammattilainen, mä oon perehtynyt siihen paljon. Eli niin kuin tietyt ruoka-aineet ei sovi kaikille, se on niin kuin se pääpointti. Siellä on ajurvedassa on se kolme kehotyyppiä näin poispäin. Mä en tästä jaksa pitkään puhua, kun en ole ammattilainen, vaan mä paljon niin kuin, jos mä sanon, että mä itse aika tarkemmin syön ajurvedan mukaan, niin mä saan pidettyä omat niin kuin, oireet poissa, mitä aikoinaan tuli ja niin kuin tämmöisillä länsimaalaisilla syönnillä. Okay. Mutta tuohon karnivoreen, niin en oikeastaan ihmettele ollenkaan. Eli hän on tehnyt täyssiivouksen, mikä pitää tehdäkin, kun lähdetään selvittämään, mikä tai poissulku enemmänkin. Näin. Mutta se, että onko se hänelle kestävä ratkaisu, niin se on ihan toinen kysymys. Joo, se onkin se, mitä, niin, sitä ei vielä tiedäkään, että tuleeko jossain vaiheessa sitten terveysongelmia siitä. Jos siellä oli, kun puhut, että siellä oli masennusta, eli mieliala, onko siellä vaihtelu ja mielenterveys, siis mielenterveys, mä en sanoa ongelmia, mutta haastetta, siellä oli molemmat, siellä oli iho, silloin, jos iho-ongelma, mielialat heittelee, niin sehän kertoo jo tosi laajasta niin epätasapainotilasta koko elimistössä. Mut pointti oli se, että ne kaikki korjaantui sillä ruokavaliomuutoksella, ainakin toistaiseksi. Mutta en tiedä tosiaan, onko se sitten se syy, se kuitenkaan se itse ruokavalio vai joku muu. Niin. Sitä nyt on vaikea sanoa. Kukaan ei sitä mistä tiedä. Mut pitää vielä se mainita, että Mikaelalla, en ole varma miten kauan hän on sitä noudattanut, mutta hänellä on podcasti, löytyy YouTubesta ja niin kuin varmaan useamman vuoden on kuitenkin sitä noudattanut. Okay. Niin kuin tavallaan siinä ajassa pitäisi olla jo tullut oireita, jos olisi jotain puutostiloja esimerkiksi, vaikka C-vitamiinin puute. Että hän on itsekin sitä sanonut, että hän luuli, että kuolee ilman C-vitamiinia. No voi sitä ehkä lihastakin tulla vähän, mutta kuitenkin se jää hyvin vähäiseksi. Mä tiedänkö sanoisin tuohon semmoisen aikoinaan perehyin funktionaalisen lääketieteeseen oman suolistoni kautta, eli sieltä sain sitä apuja oman suolistoni, niin ei se mitä syöt, vaan mitä imeytät, eli miten ravintoaineet imeytyy, miten tiedätkö, lähdetään puhumaan niin biokemiasta, mikä on tosi kiehtovaa tieteenala, niin kuin omaa tieteenalaa melkein jo. Niin just tuo, että mikä hänellä siellä sitten on, siis ihan mahtavaa. Kaikkein parasta tuossa on se, että hän on sanonut aapua. Se on minusta ihan huippujuttu. Mutta se hänen puolestaan pelottaa tai melkein jännityksen ollen, että mitä 10 vuoden päästä, mitä se elimistö siellä, mitä siellä tapahtuu. En halua tietää. Mutta siis Että luottiin. En halua tietää periaatteessa. Ei, lähinnä se, että siis, jos ihminen syö hyvin yksipuolisesti ja vähän tämmöistä raaka, että mä en tiedä, että kysyntääkö hän ruokansa vaan mitenkään, niin kuin, se on vaan minun näkemys, että ei siellä, niin kuin, siellä ei niin kuin,
välttämättä toimi niin luontaisessa prosessissa siellä elimistössä hirveästi. Mm. Mutta niin kuin sanottu, ne enoraaliset sitten ammattilaiset. Niin. Mutta tuo on semmoinen mielenkiintoinen, minua kiinnostaa nähdä se tavallaan, että kun tuolla koulukunnalla on kannattajia, jotka jopa löytää tieteellistäkin näyttöä siitä, että tavallaan ihmiselle olisi luontainen tapa syödä tuolleen. Hmm. Että tavallaan ne kasvikset olisi sitten niin kuin ollut, jos ei ole lihaa saatavilla. Hmm. Että niin päin. Mutta en tiedä tosiaan, onko se totta. Hmm. Mutta niin kuin minä tosiaan olen sille avoin, että se on mielenkiintoista, jos paljastuu, että voi elää täysin terveenä tuommoisella ruokavaliolla, niin se on tosi mielenkiintoistahan se on, jos näin on, mutta... Niin, ja tuohon kun vielä lisää sille, että jos tiede alkaa niin löytämään, miksi se toimii, niin sitten mennään mielenkiintoiseksi. Niin, kyllä. Että itse niin tuosta tuli mieleen, mitä sanoin, että aikoinaan ihminen metsästä keräilijä aikaan, niin lihaa, no okei, lihaa niin kuin varmastikin metsästettiin niin säännöllisesti, mutta sitä ei aina tullut sanotaan näin jatkuvasti. Niin. Mutta sen mä tiedän, että ihmiset on aina niin kuin saaneet jonkunnäköistä juurista kasvista niin kuin säännöllisesti. Se, että missä muodossa ja miten se on imeytynyt ja mitä se on tullut, riippuu maailmankolokasta ja maanperästä ja näin poispäin, niin se on ihan toinen kysymys. Mutta minä olen karivuoren hyvin epäileväinen ja sanoakin. Niin, kyllä minäkin olen. Siinä on semmoinen, sanotaan, että jos lähtee ruokaympyrää miettimään, mä oon itse oma ruokaympyrää, niin siellä kuitenkin on ne kaikki ravintoaineet niin kuin sulassa sovussa. Ja se pitäisi, niin kuin, se voisi toimia, mutta se, että missä muodossa se on, missä määrässä se on, näin poispäin, niin se on sitten toinen kysymys. Miten jos kysytään vielä semmoinen, kun kannatat perinteisiä juttuja kuitenkin ja tämmöistä niin kuin laatua varmasti ruoassa ja näin, niin miten jos margariinit, rypsiöljy ja no nuo ainakin aluksi. Eli kun rasvalähteet on vähän niin kuin vain. Niin. Itse asiassa nyt tulee tuore näkökulma ja kokemuskin. En ole valitettavasti päässyt vielä labroihin itse, jos on aikaiseksi. Mutta aion mennä labroihin mittaamaan omat rasvapitoisuudet ja mitkä nämä mustikka ulkoa. Syön voita, en liikaa sopivasti. Semmoinen kolmen, mitä mä sanoisin, mitä paljon itse käytän ja jollekin asiakkaille, jos ovat kiinnostuneita. Kookosöljy, oliiviöljy, voi. Siinä on aika hyvä se. Se on niin kuin, mitä mä itse koen hyväksi. Siinä tulee kyllä monenlaista rasvaa. Plus vielä tuo, no siihen tulee D-vitamiinit ja niin, ja sitten kalasta pulloa, mitä tulee, loheista näin poispäin. Ja uusi kokeilu, mitä nyt kokeilisessa viime viikonloppuna nyt, niin kirkastettu voi, mikä tein ihan itse, mikä on ihan mahtavaa. Suosittelen kokeilla. Okay. On maltaan hyvä, kun teet oikein. Ja siis siinä on se vuoriyksä, se muuttuu sitten, kun lähtee herät pois ja muut vastaavat. Joo. Siinä oli semmoinen vastaus. Mites maito, rasvaton maito vai, vai rasvainen maito vai ihan raaka maito? Kokemus näyttää sen, että ei sovi kaikille. Se vaan näyttää. Ihmisillä on nykyään tosi paljon ongelmia, mitä on kuullut. Tein myös yhteistyötä tuon Pöntysen Ville, eli lääkärin kanssa, eli hän on se funktionaalisen lääketieteen lääkäri. Villien kanssa aikoinaan paljon pyöriteltiin näitä asioita, siis yhteisiä asiakaskeissejä, niin todettiin tai huomattiin, että maito ei sovi kaikille. Se ei vaan niinku, jos ihminen juo maito jatkuvasti tekee ilmaa tai limaisuutta, niin se ei vaan toimi yksinkertaisesti. Silloin pitää miettiä joku muu lähe, mistä saa ne maidonproteiinit tai ravintoaineet. Joo, no semmoinen pitää vielä sanoa, että jos käyttää maitoa ja se sopii sulle, niin ihan ehdottomasti punaista maitoa. Jos vaan niin kuin antaa elämäntilanne myöden, että se ei tarvitse olla niin kuivassa ja tiukassa kunnossa, niin oikein maito. No miten sitten, kun sanoit, että jos haluaa olla
tiukassa kunnossa, niin näkisit, että kuitenkin voi käyttää rasvattomia, niin kuin vai, mitenkä niin kuin nämä, niin kuin jos ajatellaan terveysnäkökulmasta, niin kuin vaikka niin kuin pidät terveellisempänä. Tarkoitatko kysymystä vähän, eli mitenkä tarkoitat? Eli kumpi on terveellisempi vai? Niin, rasvaton vai rasvainen maito. Jos ajatellaan niin kuin terveyttä vaan. No siis, nyt onkin hyvä, että haluaisin miettiä tuota. Siis terveysnäkökulmasta ja siis jos pitää olla tiukassa kunnossa, ymmärsit oikein. Niin, tai niin, no, se oli vähän outo kysymys ehkä. Mutta tarkoitin, että jos haluaa olla tiimissä kunnossa sen takia käyttää rasvattomia, niin näetkö, että se on kuitenkin niin kuin terveysnäkökulmasta ok käyttää myös niitä? Kun sanoit ensin, että kannatat kuitenkin sitä täysmaitoa, näetkö, että se on kuitenkin terveellisempi, siis, hyödyllisempi? Jos ihmisellä ei ole painonhallinnollisia ongelmia, niin ehdottomasti sanoisin kyllä sitä täysmaitoa. Mutta sehän riippuu ihan täysin kulutuksesta. Ja sehän riippuu siitä, että sehän riippuu tässä monesta eri asiasta. Mm-hmm. Että siis jos niinku liikkuu paljon, kuluttaa sut niinku normaalisti, niin miksi ei voisi juoda sitä täysmaitoa? Mm-hmm. Että mä en niinku en dissaa rasvantamaitoa, mutta minusta se on niin, mä ite koen, että rasvantamaito on niin valtavan käsiteltyä. Että siis niinku mä niin suosin mahdollisimman niin kuin luonnonmukaista ravintoa, se on se pointti. Joo. No miten sitten raakamaitohan olisi kaikista vähiten käsitelty? No, jos vaan löytyisi, niin sehän on se paras. Maistuu ihan, se on se makuelämä, se on ihan tosi paljon, mitä rasvattomaita voin kertoa. Kyllä. Kyllä. Joo. Mitäs mieltä olet, niin kuin mikä näkemys sulla on ravitsemussuosituksista? Mitenkä paljon näet niissä? Niin kuin siis tosi paljon hyvää. On ihmisiä monenlaisia olemassa. Se on niin kuin se lähtökohta, että mistä mä lähdin sitä miettimään sitä asiaa. On tosi tärkeä olla jonkunlainen niin kuin perusnäkemys tai suositus. Siis jos ei olisi minkäänlaista, niin jotut ihmiset, jotka niin kuin eivät välttämättä jaksat tai eivät halua tai välttämättä ehkä osta taitoa, osaa niin kuin syödä monipuolisesti, niin se, heille se niin on semmoinen perushyvä neuvo, ohi, pilari, minkä mukaan syödä. Mutta sitten mennään eteenpäin. Jos ihmisillä alkaa ilmetä ruoansulatusongelmia, stressi tekee ihmeellisiä asioita ihmisen keholle, mä tiedän sen kokemus on näyttänyt paljon imeytymisongelmia, jopa mikä on nykyään valitettavan yleistä. Mielenterveysongelmia alkaa olla. Sit se välttämättä ei ehkä toimi se, että se suositus vastittaa miettimään, että mitkä ruoka-aineet imeytyy sinne ja mitä se ihmisen keho pystyy hyödyntämään ihan oikeasti. Ja mitkä, eli aletaan niin sulkemaan pois kaikki ne niin ärsyttävät ruoka-aineet. Äskehän nyt syytä. Et siis joillekin ihmisillä voi saattaa, niin kuin, mitä mä sanoin, joku, mikä on hyvä esimerkki, mikä serotoniinia niin vaikuttaa aivovälittäjäaineisiin, niin nyt ei tule mieleen, no kurkuma on hyvä esimerkki, niin mausteista tosi hyvä. Eli kannattaa katsoa mausteita paljon, niin se vaikuttaa paljon, niin kuin mustavippurit kurkumat tämmöistä vaikuttaa paljon niin kuin, myöskin tuonne mieleen itsevyyttäkin paljon. Ja monipuolinen ruokavalio. Mä sanoisin näin, että sen suosituksen vähän eteenpäin mennään siitä, niin semmoinen välimerelle ruokavalio on aika kaikille sopiva. Kanaa, kalaa, paljon kalaa, kasviksia, oliviöljyä, näin, ihan oikeasti. Ja suolaa, merisuolaa vähän sinne sekkaan ja mausteita ja näin poispäin. Siinä voisi olla aika hyvä sitten. Onko muuta siihen jäsenkorjaukseen, kun ajatellaan nimenomaan sitä perinteistä hoitoa, ennen kuin on edes ollut mitään ravitsemussuosituksia tai näin, niin onko siihen kuulunut se ruokavalio? Et onko ollut tiettyjä jotain kasveja tai
millä on hoidettu ihmistä? On. Siis meille on paljon koulutettu, opetettu koulutus, jäsenkoulutuksessa fytoterapia eli kasvilääkintää hyvinkin paljon. Siellä on ihan tämmöisiä oikeastaan hyvin perinteisiä suomalaisia yrittäjiä, joku sijankärsivä, mikä on, millä on tosi pitkä historia ja pitkä lista on terveyshyötyjä, ihan hyvin merkittäviä, ja se on itse aikoina kuulunut, mihinkään tämä oli tämmöinen johonkin Suomen apteekkiin tämmöiseen niin kuin, johonkin lääkevalikoimaan, siis tosi joskus aikoina, 10 vuosia sitten, mä muistan tämmöisen merkinnän jossakin, okei. Okay. Siellä on voikukka, sijankärsämä, väenönputki, Mokkonen tietää kaikki, mustikka, marjat ylipäätään, voimulehti on naisille. Mitäs muuta? Siellä on muutakin, mutta tähän kylmiltään, niin muutama hyvä yrtti, niillä pääsi jo pitkälle periaatteessa. Joo. No voiko niitä syödä niin kuin ihan, kannattaako siinä olla tietty annostus, miten niitä käy? Kannattaa perehtyä. Siis Suomessa on pitkän toiminut semmoinen kuin Franssilan yrttitila. Hämeenkyröstä taitaa toimia. Joo, kyllä he on toiminut 10 vuosia, eli pitkä historia heillä. He tekee meille muille suomalaisille helpoksi yrttien nauttimiseen. He tekee valmiita yrttiseoksia pulloa, mikä tämmöisessä vedensekkaan. Sanotaan, että ruoansulatusoireisiin, flunssaan, vastuskyvyn nostamiseen. Oikeastaan vaan kuin vaikka. Silloin ei tarvitse niinku itse lähteä. Toki mä kannatan niinku villikasvien yrttien keräämistä. On hyvä porukka lähteä luontoon ja näin poispäin. Mutta kun kaikki ei niitä tunnista, ettei käy hassusti. Sielläkin, siis yrtit on lääkkeitä. Eli jos sä vaikka otat sen hyvä esimerkki kärpäsienen, niin siitä ei voi tulla hyväksi, se on myrkyllinen, täällä syö sitä. Että pitäisi kuitenkin, kun lähdet luontoon, niin tunnistaa, mitä keräät ja huuhtelet. Ja jotkut yrtit tätä valmistaa tietyllä tavalla, niin on hyvä olla aikamoinen tietomäärä siinä, että mitä tulee varmasti oikein yrtit niin kerättyä ja valmistettua oikein, jotta niitä pystyy syömään. Kannattaa, jos on epävarmuutta, niin kannattaa että ostaa ihan valmiin, niin pääsee helpommin. Joo. Okei, voitaisiin kohta ruveta lopettelemaan. Loppuun vielä voisi semmoinen olla lopputiivistys, että nyt kun vähän puhuttiin sitä kehon kuuntelusta, ja että jos ei oikein ole varma, miten kannattaisi treenata ja levätä ja syödä, ja tässä tuli vähän näitä kaikkia aiheita, että mikä tavallaan olisi semmoinen oma juttu, niin ja sinä paljon puhut intuitiosta, että sitä pitäisi kuunnella, että todennäköisesti tulee asioissa sellainen tunne, että onko se hyvä vai paha, niin tavallaan miten sitä voisi lähteä opettelemaan, että oppisi kuuntelemaan, mikä on itselle hyväksi. Tekana tulee ihan välittömästi tulla mieleen tuohon, että intuitio ja mielityö on kaksi aivan eri asiaa, mitä ihmiset sotkee keskenään aika justikin. Se, että ihmiselle tekee mieli sokeria, niin se kertoo ihan jostakin muusta kuin intuitiosta. Eli mä sanoisin kaikille sille lempeästi, että opetelkaa tuntemaan itsenne, käykää peli ääressä juttelemassa itsellenne lempeitä, kysymässä mitä teille kuuluu ihan oikeasti. Opetelkaa kuuntelemaan. Tämä on kliseisesti sanottu, mutta sisäistä ääntä, se on aika viisas, kun tämä oppii kuuntelemaan. Ja myöskin samalla, kun alkaa tulla niitä melkein kaikilla on mielitikoja. On se karkki, on se mikä tahansa, voi olla mikä tahansa. Niin se, että niin kun kuulisi ne mieliteot, mutta välttämättä niin niitä ei tarvitse aina seurata. Pitää täyttää sitä aukkoa, millä ei tarvitsekaan. Että hyvä esimerkki, jos minun tekemme sokeria, mä ostan taatelipussi tai lumpussi. Ihan toimii yhtä hyvin, eikä tarvitse syödä 3 tuloa ääkä periaatteessa. Eli se, että opettelisi sen verran tunnistamaan tekemään töitä niin omalla mielellään, että erottaa sen, että mikä on se fiilispohjainen, tunnepohjainen ja mikä on se mieliteko siinä. Se on yllättävän iso semmoinen,
mä käytän sanoa jopa käänteen tekevä asia. Silloin voi tapahtua isoja asioita omassa mielessä. Ja oivalluksia ennen kaikkea. Ehkä tuossa on semmoinen pysähtyminen tärkeää, että ei vaan koko ajan mene seuraava asia. Joo, no sehän hyvin täydellistävä minun lause. Mun pitikin sanoa, että siis, jos saa jatkuvasti miettimällä, mikä on se tunne, mikä on se mietitiko, niin se johtaa hyvin semmoiseen mielellisen oravan pyörään, kun että hakeutus niin kun pysähtymistä on se, mikä kellekin se tapa saunaan metsään, mikä tahansa toimiva kellekin. Tulisi se pysähtys, tulisi se niin kuin koko hermoston, kehon, mielen rauhoittuminen ja siis hiljaisuus välillä. Se on. Hiljaisuus opettaa paljon. Tuo voisi ehkä lisätä sinnekin, kun kysyin sitä, että minkä verran tekisi sen kovan treenin vastapainona sitä liikkuvuutta, niin ehkä semmoinen pysähtyminen, hiljentyminen, rauhoittuminen on ehkä se tavallaan ykkösjuttu siinä vastapainona. Joo, itse asiassa pitikin sanoa tuosta vielä, jos tämä tyyppi edelleen, tämä meidän oletustyyppi, se, joka treenaa 5 kertaa viikossa voimaa, niin hän ei ehkä tarvitsekaan välttämättä sitä liikkuvuutta siihen lisäksi, vaan että hän voisi tarvita sen rauhoittumisen ja pysähtymisen hiljentymisen. Mm. Koska kun ihminen hiljentyy, rauhoittuu, niin se on jännä. Siis moni ei sitä usko, niin kun kokee sen, että siellä alkaa niin keho laskeutumaan ja siellä niin ne kireet lihas alkaa jopa niin laskeutua. Eli se, semmoinen jännitys häviää pikkuhiljaa, kun siihen vaan malttaa asettautua jää. Kyllä. Joo, tuon on huomannut itsekin, että jos on vähän ahistunut jossain tilanteessa, niin se kroppa vähän jäykistyy. Että se on tietysti varmaan semmoinen luonnollinen reaktio, että niin kuin se kroppa tavallaan on valmiustilassa, jos tapahtuu jotain, mihinkä pitää reagoida. Kyllä. Mutta tavallaan jos tietää tietoisesti, että siinä ei ole mitään hätää, kyllä, niin sitten pitäisi yrittää rauhoittaa se kroppa, että se ei ole koko ajan siinä valmiustilassa. Just tuo. Tuo on oikeastaan semmoinen, mitä paljon myös ihmisille, asiakkaillekin, omille asiakkaille kerron, että kun tulee niitä varsinkin negatiivisia ja tämmöisiä niin epämiellyttäviä tilanteita, niin hengittäkää ja ihan antakaa vaan olla. Mä ehkä sanoisin semmoisen rauhoittumisen ja irtipäästämisen taidon, kun oppii, niin sitten voi tapahtua aika hirveän isoja asioita oivalluksia. Joo, tuo on varmasti hyvä ohje, tuo rauhoittuminen ja hengittäminen, että se monta kertaa mainit sen hengittämisen, että se on monessa tilanteessa niin kuin siis tärkeä. Ja ehkä se, niin kuin, että ehkä eka asia siinä, että antaa sen kulkea, niin kuin, että sitäkään ei ajattele liikaa tietoisesti, miten nyt pitää hengittää, vaan antaa sen kulkea luonnollisesti. Siis hengitystapoja on paljon, en lähde kertomaan mitä kaikkea, mutta siinä on eri tapoja, eri niin kuin, tavoitteita, miten niin kuin, jopa stimuloi kehoja, ja sehän on aivan kehossa eri prosesseja. Mutta se, että jos tulee vaikka se oikeastaan mikä tahansa epämiellyttävä tilanne, mitä kohtaat, niin se, että muistat ikään kuin hetkellisesti niin oman sisäisen katseesi asiat sisäänpäin ja ihan vaan annat sen hengityksen kulkea, se on niin kuin jo aika pitkälle, ja sitten annat se vaan toimia. Niin toimii kuin junapäissä joka kerta. Niin. Monestihan niin kuin jotkut kysyy esimerkiksi kuntosalille, että mitenkä tässä liikkeessä nyt pitäisi hengittää. Ja toki on oikeanlaiset hengitystekniikat sielläkin, mutta olen huomannut, että se tavallaan se oikea hengitys tulee monesti kyllä ihan automaattisesti, kun sen antaa tulla. Joo. Eli tavallaan kun sinä nostat, jos sinä nostat 100 kiloa maasta, niin todennäköisesti otat ensin happea, niin sit pidätät, kun nostat. Niin se tulee ihan itsestään. Kyllä. Jos se niin kuin antaa tapahtua. Mutta olen huomannut jotenkin, jotkut ihmiset ei oikein jotenkin kehtaakaan niin kuin antaa kuulua se hengityksen ja niin kuin, että se ei hengitetä ollenkaan. Tuohon pitää sanoa, heti tullut mieleen, mä paljon peräänkuulutan. Mä oon vuosien varrella niin kuin perehtynyt niin kuin primitiivisyyteen ja tämmöiseen niin kuin ankkantaisuuteen. Mitä sitä, niin kuin, miten
ikään kuin, että mitä kaikkea niin kuin tietoja, voimia ja mitä sitä primitiivistä voisi niin kuin olla hyötyä meille tähän päivään niin kuin ihmisestä. Mä sanoisin näin päin. Ja se yksi on tärkein, se on hengitys. Ihan ehdottomasti. Ja se just hyvin sanoit, mä olen samaa mieltä, että monelle painonnostotreenaaville asiakkaille mä en ole sille opettanut hengittämistä. Mä olen opettanut painonnostoa ja mä olen sanonut, että kuvitelkaa, että teillä on vaikka on se 50 siinä tangossa, okei, että kuitenkin te nostatte sen 300 kiloa. Se tulee ihan, siis jännäksi tulee automaattisesti semmoinen, että kun, siis se tahtotila on semmoinen, että nyt kun lähtee, niin, se just. Tulee täällä se asenne, että nyt lähtee. Niin. Tulee sitä, niin pitääkin tulla sitä voimaa sieltä niin kuin koko olemukseen. Ja siinä ihminen usein niin kuin lukittaa se oman kehonsa ihan niin kuin vaistumaisesti. Että nyt tuli hyvä linkki tästä tuon primitiin sitten. Joo, kyllä. Kyllä. Joo, että sitäkin minä tosi usein sanon niin kuin joskus sille vähän vitsilläkin, kun asiakas on tehnyt hauiskääntä eikä kuulu yhtään mitään, ja sanon, että saa hengittää. Jopa suotavaa. Niin. Joo, mitenkin paljon, niin kuin, varsinkin kun treenaan, just teen salille jotakin juttua, niin että muutama asiakas on tullut kysymään, että jaa, Joona reenaamassa. Se tuhina käy siinä, että oikeasti niistä tulee sitä hengittämistä ja siitä tulee niin hyvä fiilis itselle. Joo, se pitää kuulua se hengitys. No, no, samaa mieltä. Joo, se on, ja muutenkin semmoinen ääntely. Niin kuin ei tietysti tarvi jo siinä lämmittelyssä niin kuin irvistellä tahallaan. Kyllä. Mutta sitten kovimmissa nostoissa se, että siinä vähän niin kuin grunttailee niin sanotusti, niin se auttaa. Sama asia kuin kamppailulajissa, kun se tulee se kihappi tai mikä tahansa tekniikka tulee, niin se tulee se, niin se pieni huuto siitä. Ihan sama asia mä niin koen sen, että painonnosto, jos on paljon kiloa siellä, niin se on äärimmäisen tervettä, että tulee se pieni niin kuin karjus sieltä, että sitä tulee sitä poveria, se karjus on myötä paljon. Ja sehän voi olla ihan ilmaisullinen tapaakin niin toteuttaa itse, niin tosi monta asiaa tullut sitten. Kyllä. Joo, minusta se on tärkeää. Se voi toki joistakin se voi tuntua semmoiselta vähän tyhmältä tai epämiellyttävältä. Vaarannuttavalta tai mitä ikinä sitä onkaan. Niin. Et, niin kuin jotkut ei halua herättää huomiota salilla ja sitten taas jotakuta voi ärsyttää se, kun joku toinen ääntelee tavallaan, niin kuin, että miksi se nyt tuossa karjuu ja puhistelee. mutta minusta sen niin kuin pitää sallia, että se kuuluu siihen. Niin, kyllä. Treenaamiseen. Ehkä se on vähän meidän yhteiskunnassa on ollut se, niin kuin se äänen tuottaminen ja itsensä niin kuin kuulluksi saattaminen. Niin ehkä siellä voi olla se aikamoinen häpeä, jos tuntuu, että kaikkien takalla on osittain vieläkin. Niin se voi olla semmoinen aikamoinen niin kuin jarruttava tekijä, kun ei osaa niin kuin tai pysty yleistämään raasti, mutta siis kun se on aika, että enemmän saisi niinku päästä ääntää. Ei tietenkään ketään pelotella, mutta silleen niinku terveissä rajoissa. Kyllä. No, vielä yhden jutun tähän loppuun. Sitten lopetetaan. Okay. Semmoinen, kun puhuit siitä jännityksen rentouttamisesta. Ja niin kuin minä itse olen miettinyt, että mulla on yksi semmoinen, että kun jännittää tosi paljon jossain tilanteessa, niin minä jotenkin, se ei välttämättä näy puheessa edes, mutta itse huomaa, että kädet rupeaa tärisemään. Se saattaa näkyä niin kuin tämmöisenä. Ehkä voi ottaa muutakin tärinää vähän olla. Ja varsinkin kun kahvikuppi on, niin se rupeaa tälleen tärisemään. Kyllä. Niin minä olen miettinyt sitä, että tuntuu, että se eka ajatus on, että se pitäisi saada pois, se tärinä. Mutta sitten minä olen miettinyt, että ehkä se kroppa haluaakin sillä hetkellä. Tässä on viesti, niin kuin, että liiku ja niin kuin, tee jotain fyysistä, millä se laukee se jännitys. Niin. Tai sitten pitää tuohon lisätä. Mä esiintymisiä niin sitä on paljon pureskellut, miettinyt viime vuosina, niin tai jännityksiä, mutta esiintymisiä niin mitä moni niin potee. Sillä jännityksillä on, tai voi olla ihan tosi tärkeä tehtävä. Et se voi todella niin kun, ladata ihmistä tiettyä koetusta tai tilannetta varten. Moni näyttelijä on sanonut, että melkein niin kun oksentaa lähti. Niin kun on niin suuri jännitys koko kehossa, että ennen sitä estraalilla lavalle astumista, niin lähes oksentaa.
Ja joku on sanonut, että niin se pitää ollakin. Että siellä on niin kova semmoinen tunne lataus siellä ihmisillä siinä ennen sitä H-hetkeä. Että se käytännössä se vähän niin kuin oirehtii, sitten kun lavalla astuu, niin heitti häviää saman tien poikki. Mä tosi hyvin ymmärrän tuon, että mulla on sama itse asiassa, en voi sanoa, no nykyään vähemmän, mutta aina kun tulee uusi asiakas mulle hoitoon, niin mä huomaan, että mulla on semmoinen perusia vastapuolessa vähän sille, että on niin uuden äärellä, on niin tuntemattoman vieraan äärellä, että vähän semmoinen kututtava, että vitsi, vähän silleen, että niin kuin huomaat, että niin. Pikkusen tärisee. Mutta mä oon just silleen, että ihan mahtavaa. Siellä on latausta niin paljon, että on niin kuin, vähän niin kuin pieni lapsi niin kuin jouluna, että jes, vitsi, se on siistiä. Joo, tuo on niin kuin, ehkä siihen kannattaisi suhtautua silleen, just niin kuin esimerkkinä tuo lava-esiintyminen. Että niin. Et ei ajattele, että kun jännittää, että okei, en voi mennä. Mm. Vaan ajattelisikin niinpä, että hyvää kuin jännittää. Kyllä, siis ehdottomasti näin mä oon sitä mieltä. Että se on semmoinen ihmisen niin kuin, se luontainen semmoinen, miten mä sanoisin, mikähän on oikea sana, se prosessi, melkein niin kuin ominaisuus, että se tulee. Ja antaa siihen niin kuin tulla, että ei niin kuin rupea puristamaan, että niin ei saa olla tai niin, ei saa tarjista, vaan antaa sen tarinan tulla. Ja jos tulla on paha olo, niin anna senkin tulla ja näin poispäin. Että mä vähän kaikissa niin kuin kehotuskentelyssä tai tunnetuskentelyssä kaikissa sanoin, että päästä läpi, anna sen virta, mikä tulee, niin lähde ottaa ihan tosi paljon. Joo. Joo, tuo on niinku, tuo just sitä primitiivisyyttä, mitä sanoit, niin itsekin niinku mietin sitä jatkuvasti, että varmasti niinku kaikilla kehon viesteillä on joku tarkoitus, kyllä, miksi se on tullut olemaan semmoinen viesti, että et ei varmasti niinku olisi evoluutiossa tullut jotta asia, millä ei ole merkitystä. Nimenomaan, kyllä. Että niinku toki voi olla asioita, mitkä ei ole nykypäivänä niin tärkeitä kuin silloin savannilla Afrikassa, mutta niinku, että ne on... Niin kuin, niillä on hetkellisiä tämmöisiä niin tehtäväisiä tarkoituksia niin, kuitenkin nykyaikanakin. Niin, kyllä. Just kyllä. Mä ajattelin ihan samalla tavalla, että pitäisi vaan taas kerran muista kuunnella ja ehkä vähän niin huomioon ja kunnioittaa. Ja jopa hyödyntääkin. Niin. Mä paljon hyödynnän itse tuota tarinaa vähän niin kuin monessakin tilanteessa, että se toimii kyllä todella hyvin. Joo. Okei, mutta ruvetaan nyt päättämään tämän, niin kerket töihin tästä lähtöjä. Kyllä, kyllä. Joo, kiitos sulle tästä ja kiitos. Ja kiitos katsojille ja kuuntelijoille ja voidaan ehkä ottaa uusiksi joskus. Kyllä, jos onkin mielellään. Joo. Kyllä, mutta tämä kerta oli tässä. Yes. Kiitoksia.